Joo, terve vaan. Tosiaan tänään puhutaan siitä, kuinka mä huomasin, että kuinka hiton väsynyt mä olin tuossa pari kolme viikkoa sitten. Ei mennyt jaksaa silleen, että mikä ihme on. Mutta sitten mä voin kelaa, että mä valvon aika pitkään, niin nukun aika pitkään. Ja mulla on unirytmi ihan päin honkia. Joten nohevana nuorena miehenä ajattelin, että jospa tekis sitten kunnon unirytmit, että 10:ltä sänkyyn, sit siinä ehkä vähän räplää puhelinta, katsoo jonkun striimiä, pistää pään tyynyyn ja nukkuu, mihin nukkuu, siihen 6-7, siitä saa hyvät yöunet, tai vähän enemmänkin voi välillä nukkua viikonloppuisin. 2 viikkoa mä oon tehnyt sitä. Ja mä oon huomannut, että mä oon paljon virkeämpi. Niin kun jaksaa paljon enemmän asioita, ei väsytä. Ja no kyllä mä nukun edelleen välillä päikkäreitä. No joka päivä melkein pienet päikkärit, mutta se nyt on ihan sen takia, että tekee mieli nukkua päikkärit. Mutta se ei taas sitä virkeyttä yhtään meikäläistä vie pois. Joo. Ja esimerkiksi tänään nukuin todella hyvät yöunet. Pitkästä aikaa mun mielestä tosi hyvät yöunet. Muistakaa, että hommatkaa. No, sänky ainakin merkkaa tosi paljon. Ja se, että mulla on ainakin se, että mulla ei pidä olla semmonen löysä patja, vaan semmonen vähän kova. Tai siis kova ja kova, mutta kuitenkin, että mun selkä tai kylki on hyvässä asennossa siihen, että kun nukun. Huomasin sen tuossa viime kesänä, että parempi se kova kuin löysä. Voi vitsi mikä. No kuitenkin. Unen laatu on parannut mun mielestä, vaikka mulla itselleni on todettu uniapnea, niin joo. Mutta silti unen laatu on mun mielestä ihan hyvä ollut. Sekin varmaan osaksi syy, miksi mä olin niin väsynyt, se uniapnea. Mulla ei ole sitä vehjettä, koska mä en pystynyt nukkumaan sen kanssa. Olen varmaan tästä aikaisemminkin puhunut. Ja noin poispäin. Tietysti pitäisi sitä käyttää sitä vehjettä, joo. Seuraava, mikä voisi olla hyvä, niin jonkinlainen, että alkaa syömään pelkästään jotain kotiruokaa sun muuta. Sekin tietysti auttaa siihen virkeyteen sun muuta. Mä oon ainakin puhunut näistä mun uniongelmistani näillä videoilla, mutta se on vaan osa mun elämää. Kysymys kuuluukin, onko teillä uniongelmia? Käytettekö te jonkinlaisia lääkkeitä siihen nukkumiseen? Itse en ole vielä ainakaan toistaiseksi tarvinnut. Ja se on jotenkin tosi outoa, että mä nukun paljon paremmin kesällä kuin talvella, vaikka on pimeää. Sitä luulisi, että saisi hyvin nukuttua, mutta ei. Siis niin kuin, paitsi nyt kun on nukkunut nää tosiaan nää rytmi, unirytmi. Hyvä sänky, unirytmi ja säännölliset ruoka-ajat ja sun muut on tosi tärkeitä ihmisille. Kauhea paasaus. Mutta oikeasti kun miettii silloin, kun olin nuorempi, niin sitä nukkui miten nukkui, söi miten söi. Ja silloin jakso vielä. Mutta nyt kun on tullut ikää enemmän, niin ei välttämättä enää jaksakaan. Oot silleen tosi väsynyt. Esimerkiksi kun opiskeli silloin aikanaan ensimmäisiä kertoja, pelasit tyttöjen kanssa 4 asti korttia, sitten menit nukkuu sen muutaman tunnin ja 8 kouluun. Niin jotenkin sitä jaksoi sen, mutta ei varmaan, ei enää tänä päivänä, ei todellakaan. Ja tietysti alkoholi on yksi semmoinen, mikä ihmisiä uniongelmia myös aiheuttaa. Niin, joitain ihmisiä.
sä nukut kännissä, niin se ei ole sitä samaa unta. Ja näin. Poispäin. Mutta joo, tämmösiä mietteitä mulla tänään. Hei, teitä on tullut taas uusia tilaajia tosi paljon. Kiitos siitä. Tässäköhän pistää pieni kyyneen jossain vaiheessa taas, kun teitä uusia tilaajia on tullut. Jos tykkäsit videosta, paina tykkää. Jos haluat tilata, niin paina sieltä subscribe ja se kello, niin tiedät milloin mä teen tätä mun timanttista sisältöä. Ja ei mulla muuta. Se on moi.